No terve. Pikkasta projektia tässä ajattelin nyt toteuttaa, kun äiti joutuu tänne kasvihuoneelle kantamaan nyt joka päivä aina sankolla tuolta kellarin luunta noita vesiä, niin ajattelin viritellä, kun sain tämmösen osaan, niin saisiko tästä viriteltyyn kasteluun tulemaan? Elikkä näistä, mitkä on ollut joskus ruiskuntäyttösäiliönä, niin nämä on tässä ollut käyttämättöminä. Eli jos saisi tuolla järvivedellä pumpattu nämä täyteen ja sitten tuosta jotenkin, niin saptaa hanaan tuohon ja letku kaivalta tuosta tie oli suoraan tuon. Sitten jos saisi letkulla tuolla häslättyä, niin sehän saattaisi olla aika näppärä juttu. Säästyy äiti vesien kantamiselta. Joo, tänne pitää tuuakin tuota vähän avainta. Irrotto 10 millisellä tää putki tästä ja sitten tää pitäis periaatteessa niinku käydä kiertee tuo. Tuohon sais sitten letkun ja siitä virittelemään. Tuolla on nimittäin vielä tuo runkolinja. Sitä pitää vähän sipistellä. Siellä on irti tuo putki, kun sitä viriteltiin silloin tähän viime vuoden pottumaalle kasteluita. Siellähän tää on. Elikkä tää on katkaistu. Tästä oli, lähti tuonne pottumalle viime vuonna kastelu. Niin nyt liitetään se tähän. Tää lähtee tuonne säiliöille. No niin. Eli tää pitäisi nyt suoha tästä auki. Aukimaan. Lähtee aika helposti näköjään. Pyöriikö jo käsiin? Pyöri. Noin. Tää otetaan talteen. Tässä on hyvä liitin. Nyt se pitäisi saada tähän. Ukkonen jyrähtellä. Pikkuisen. Jaahas. Onko se nyt riittävä? Sitä. Se ei oo tarpeeksi syvää. Saisiko se vejätetty noilla hampailla nyt sitten tuosta? Tässä sen verran just yltäs tuohon kierteelle. Tää on mua sisässä nimittäin tuosta, niin tota ei paljon vejellä muuten. Olisiko se sen verran huulilla siinä? Ei se haittu, se vähän vuotaa. Vettähän se vuoan. En kehtois lähti mitään isompua mönkijää tai muuta hakemaan, millä saisi vejettyn putki tämän täältä. Ei se irti ainakaan siitä lähde. Noniin. Ai niin, nyt vois samalla käydä hanaa aukaisemassa tuolta päälinjalta tuohon tulloo vesi sitten säiliöille. Tää ei oo tänä vuonna käytetty, niin tää on vähän heinänpäätös. Noin. Nyt sitten käy vaan virittelemässä tuo hanaa kiinni tuohon säiliöön. Jeppis. Eli tästä löysytetään tämä. Kyllä nyt aika löysällä jo on. Vitsi, kun en muista, että oliko tässä jotain
sikaplexi vai mitä me pistin tuohon väliin? Pitääkö tää ihan kiertää? No niin, tulihan se sieltä. Laitetaan vaikka sinne väliin, no. No niin, se on sen näköinen. Nythän tää vissi, käypkö tää nyt niinku tähän, näin. Kyllä se siihen taittaa asettu. Siinä se on. Siinä on nyt tuplahanat, niin se on ainakin varma. Tietysti vähän pieni tässä on olla isommallakin röörillä, niin tulisi, mutta kyllä tää on tässä sen verran ylempänä kuin tuo kasvihuone, niin eiköhän siihen sen verran painetta tule, jotta sieltä kasteluveitsua. Joo, seuraavaksi oikeastaan sitten lähdetään laittamaan pumppupiele rantaan ja kone pyörimään, niin alkaa tuota säiliöt täyttymään. Elikäs, otamme John Deeren ja viiän tää pumpu ettei hurskuttamaan. Vesi rupes kulkemaan. Paineet nousoo. Lähdetään kahtomaan, tulloko säiliöhype. Eli pumppu pyörii. Nyt jännitettää, että tulloko säiliöihin vesi. Sehän nähdään ihan kohta. Oho! Tullohan tänne vesi ja toisessa säiliössä on näköjään hanaa jäänyt auki. Enpä sä lyydy tuota kahtoa. No järvivettähän se vaan. Nämähän ihan ravakkaan täyttyy. Hyvä, että kerettiin rannasta pihaan. Siinä on tosiaan. Äänhän pitäisi nyt sitten toimia. No. Painehan siinä nyt ei älytö oo. Se on tää aika pien on tää pilli, mutta jos se nyt jollain viisiin lirpattaisi tuonne tuota kasvihuoneelle. Katsotaan. Nyt vuotetaan, että säiliöt täyttyy ja sit me paan hanaan tuosta kiinni ja sit saa kohta käydä pumpukin sammuttamassa. Sillä aikaa me kehitellään nyt sitten letku. En mä nyt kaupasta lähde hakemaan, mutta nythän me tarvitaan vähän vähemmän tässä kellariseinässä tätä letkukellaa. Tästähän saa vettä sankkoihin joka tapauksessa, niin otetaan tästä letku. Viien koko kelaa tuonne. Otetaan koko paketti kantaa. Viien tuonne säilijälle. Oho! Nythän täällä on ilmeisesti, oho. Herran jestas, olikos mulla noin tiivit nuo? Hyvä, että ei halaa koko säiliö. Herranen aika, hanaa kiinni äkkiä. No niin, hana on kiinni. Herranen aika. Sehän mennäs tosiaan pullistu ihan valtavasti. Joo, me silloin tehtiin nuo uudet korkit noihin ja nuo liitokset. Se taisi tulla niin tiukka, ennen se oli silleen väljästi, niin en muistanutkaan, että no, kyllä siellä kyhöissään vielä on. Kaikenlaista sitä sattuu ja tapahtuu.
siitä selvittiin sääkähdyksellä. Tuosta vähän jontikan kauhalla vähän tökkevää lankkuväliin, niin siitä ne oikein nonu rauhoitti. Nythän se on sitten tämä viritellä tähän. Siihen apupöytä antero. Riittääkö? Riittää ihan heittämällä. Tuli tuossa hanaan mukana tämmönen klemmari. Kaappa tääkin nyt pienen kiristyksen kestää. Vähän rihvelihän tuo on, mutta niin se olisi hyvä laittaa ehkä tuohon välille. Tässä vaiheessa. Sitten kiristys. Hana päälle. Auki. Katsotaan miten käy. Suihku on heikko. Voi vitsi. Eihän siinä tietysti iso paine oo. Tää on niin pikkunen tää letku ja hana. Tuokin kieppi varmaan vähän viettu. Tää nyt on vähän onneton jopa kasteluunkin tämmönen paine. No, vejetäänhän tuohon kasvihuoneeseen kautta. Muuttuuko se miksikään? Tieltähän se pitäisi jostain takaseinän kautta varsin pujotella tuosta muovialta. Mitä se on? Katsotaan nyt, auttako se yhtään, kun se tuota nyt tullut kuitenkin vähän vielä enemmän laskua tänne suuntaan, niin nähtäväksi jää. Kuinka meidän käy? No kyllä kai tällä nyt kuitenkin kasteloo näitä. Suihku on heikko, mutta on tää nyt tyhjää parempi, eikä tarvi äitin ruohata sitten tuolta noita vessankkoja aina tai olla kantamassa. Saaphan tuohon hommata tuota isomman, paksumman hanaa ja letkunkin, niin sitten alkaa tavaraa tulla. Mutta tuli tommonen se, mie vaan sattuvaa silmää muutamalla eurolla oli niin halapa, niin mie arvelin kokkeillaan tuota. Onhan se vähän pieni. Kyllä tällä kastellaan. Oho. Ehkä se mamma on nyt onnellinen, pitää pyytää se kahtomaan. Nyt tulloo tuomio. Miten meille käy? No vie pois nuo. Tuommoiset viritykset. Ole hyvä, siinä on sulle kastelu. Voi et. Suihku on kyllä heikko. Ei se hana on niin pieni, niin ei sillä saa oikein painetta, mutta ehkä se tyhjää ei parempi on. Ei se haitto, voi vitsi, joko minulla alako nyt kokkele. Kesää tulla. Sen saat avata ihan kokonaan. Ihan kokonaan? Niin, ei se tule paljon tuon kovemmin. No mutta se antaa tälleen, kun vähän niinku pie vaan ihan auki. Niin. Ja, mutta se laskee kuitenkin kauan tarpeeksi. Ja sitten sillä saa suihkut tottuneet, niin. Kun pitää vähän pienemmällä. Sillehän minä aina. Voi että miten hyvä. Kai sitä nyt tuollakin kastellaan. No tätä minä nyt toivoin, että suotaisi vettä tulemaan tänne kuitenkin letkulla, ettei tarvitse se kantaminen loppu. Niin. Voi että miten hyvä. Kyllä on hyvä. Voi miten hyvä. Voisi sä siihen kahtoa isomman hanaan jossain vaiheessa, niin saa isommalla paineella sitten. Mutta en minä tiedä tarviiko. Niin. Tämä pitää kevyesti kastella. No sekin on ihan totta. Jaksaahan täällä olla ja kastella, kun jaksaa, ei tarvi kantoa noita sankkoja. Täällä sattaa vettä. Niin, nyt muuta rupes sataamaan. Sattaako sille ulkonakin vettä? Vai tiellä vaan? Ulkonakin sattaa. Ulkona. Mutta kun se ei tule tänne. Mauri vähän himoitsee täältä jo näitä vesimeloona. Ja tää kyllä pitää varmaan ottaa kohta. Tuo menee pahaksi. Tämä oli elämäni paras asia. Ole hyvä. Saatiin tänne tämmönen hieno kastelu.
Tää on ihan jo, alkaa olla jo ihan hyvään kokoon. En tiedä paljon isommaksi kasvaa kuin ne täällä Suomessa. Katsotaan. Ainakin tuo hunajameloni tuo alkaa muuten kohta voi mennä. Ei nuo kyllä kaupassakaan nuo hunajamelonit hyvin paljon tätä isompia. Me otetaan ne molemmat tänään varmaan pois, kunhan keritään. Meille tulee kahvivieraita, niin nyt laitetaan tuota. Maisissa on ihan hyvät tähkät ja on, tulos. Joo. Maisista suohan on hyvää satoa kanssa. Ensi vuonna laitetaan maissia enemmän, jos tämä onnistuu. Meillä on joskus aikoinaan kasvihuoneessa tuli hyvät. Noita mien enää noita herneitä kastele, kun ei niistä enää, kun ne on joskus aikaisemmin ollut. Mutta tälleen hiljokseen. Tuollakin on vesimeloni. Siellä on monta tulossa siellä mielelläni. Kyllä me nyt varmasti päästään omia vesimeloneita maistamaan tänä vuonna, kyllä se siltä näyttää. Useampi. Tuollakin tulloi. Siellä tulloo kanssa, joo, siellä on monta. Ja siellä oli jo ihan semmosia kananmunan kokoisia oli muutamia. Jees. Voi, että tämä oli hyvä. Päivän parasta. Päivän hyvää työ on tehty. Päivän hyvää työ on tehty. Jees. Sitten pitää käydä vielä se pumppu sammuttamassa. Sehän työntää tuonne mansikka muualle vettä nyt tällä hetkellä. Jees, sammutellaan pumppu. Tästä hanaa kiinni. Traktori sammuksi. Siinä on tosiaan se pumppuverkki. Onhan tästä jo videoita ollut, mutta täällä on mansikkamuat kasteltu meille viime vuosina, kun mansikkaakin on ollut. Jokunen hehtaari, nythän sitä ei paljon olekaan. Ja tuolla välillä on sitten suodatin ja siitä lähtee runkoputki tonne pellolle. Sinne on mäen päälle matkaa semmonen 650 metriä, taitaa parikymmentä metriä tulla nousukin sinne matkalla. Täällä on Markon tekemä hieno laituri. Eikö aika kaunista täällä Pyhäjärvellä Hyvönlahdella? Vesi on kirkas. Mutta tämmöiset perjantain pikkukäpsämiset. Pistäkähän peukku, jos tykkäsitte videosta. Kommenttia saa laittaa ja rakentaa vaan palautetta sinne kommenttikenttään. Ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palataanhan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.